Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan Overcookedin läpipeluuta. Ruuan laitto on aina hauska asia ja itellä tulee harrastettua sitä usein. Mutta te tiedätte kaikki tämän vanhan kunnon sanonnan, mitä useampi kokki, sen parempi tai pahempi soppa. Ja tästä johtuen olen saanut tänne minun kaverini Apetsin mukaan oikein hyvää päivää. Oikein hyvää päivää. No onko sinulla nyt mietteitä tästä Overcooked-pelistä näin ennen tätä läpipeluuta? Täytyy sitten tästä tehdä huomioida, että tämä on nyt varmaan jo viides kerta, kun tämä video aloitetaan. Nyt tuo sama kysymys on tullut kuultua muutaman kerran, mutta yritän nyt vielä kerran jaksaa vastata siihen. Aikoille me täällä jo nyt. No siis kymmenennen aloituskerran jälkeenhän tämä alkuosa alkaa olla aika tuttua kaura. Joo, tämä pelin alkumusiikki on muun muassa surullisen mahdollinen, joten nyt ennen kuin tapahtuu mitään, niin mennään uuteen peliin täältä. Ja Overcooked on siitä mielessä ihan, että tämä antaa meidän valita monesta kokista. Sä paina ympyrää, niin sä saat niinku, sä katsot kaikki sitten äksettää se sun hahmon. Me saadaan valita, mitä kokkia me käytetään. Siis tämähän on niinku 100% minun näköinen. Voitte katsoa muun muassa kanavan profiilikuvasta. Ja Apetsilla on silmällä. Siis tässä on niinku suoraan kauhukaksikko vauhdissa, joten lähdetään sen pidemmistä puheita kattelemaan. Ei niin kaukaisessa tulevaisuudessa, mitä täällä tapahtuu. Olemme selvästi Rovaniemellä. Ihan näyttää identtisesti Rovaniemeltä, luntakin sataa nimenomaan ja kaikkea vastaavaa. Kynttilöitä ikkunoissa. Kynttilöitä ikkunoissa ja kaupungintalo palaa. Ja täällä on Rovaniemen 4 asukasta. STP:ssä sanottiin suomalaisia olevan vain 5, joten tässä ollaan nyt väärässä. Ja täällä on meidän, en mä itse asiassa tiedä, onko tää meidän koulun rehtori vai joku, mutta joo, tämä on se ja olemme tulleet aikojen loppuun ja jonkun sortin peto on täällä. Ja nythän on siis semmonen homma, että on käynyt niin ikävä tilanne, että tämmönen ruokaa rohmuova peto on jostain syystä päättänyt tulla tuhoamaan koko kaupungin. Ja koska Rovaniemellä on tasan tarkkaan 2 kokkia, minä ja Apetsi, ja me oltiin ainoita, jotka oli nähtävästi yövuorossa päättänyt, niin meidät lähetetään niinku tämän pedon älytöntä ruokatarvetta, kuten nyt tässä selvästi huomaatte. Ja nyt meille annetaan ohjeita tehdä hänelle ruokaa ja pääsemme Overcookeriin kiinni. Elikkä ideana on, että me tehdään ruokaa, mitä annetaan tuolla. Sun pitää antaa mulle aineksia ja mä leikkaan niitä. Mitä mä annan sulle? Tuolla näkyy ainekset. Me ollaan pelattu, tää kertaalleen lävitte ja sä et muista, mitä tässä pitää tehdä. Mulla ei ole enää mitään hajoa oikeesti, mitä meidän pitää tehdä tässä. No siis sä opit, elikkä nyt sä vaan viet tuota ruokaa tuonne tai varmaan. Ja tuolla ylhäällä vasemmassa yläkulmassa näkyy. Joo, kyllä. Okay. Tää tutoriaalikenttä on todella helppo ja me tehdään pelkkiä salaatteja. Todennäköisesti. Joo, niin me näytetään tekemään. Sitten seuraavaksi tulee pelkkä salaatti ja tosiaan siis Overcooked on ehkä yksi maailman sekavimmista videopeleistä. Sä oot kyllä taitava tässä. Toinen salaatti. Paitsi niin sä voit tehdä senkin siitä suoraan. Mutta joo, tosiaan siis Overcooked, jos teillä on tää peli, niin hakekaa kavereita ja alkakaa pelaamaan. Se on hyvää tekemistä näin lauantai-iltana kello 6:30 7:30 illalla. Koska siis ette löydä parempaa tekemistä. Ei, teinkö mä nyt väärän tuon? Tehnyt sen, kato, sä pystyt tuomaan nuo missä järjestyksessä tahansa nuo tilat. Okei, hyvä. Se on oikein hyvä asia. Ja siis tässä pelissähän on tosi syvällinen taustatarina. Tää on itse asiassa indie-peli. Tää on tehty Game Jamissa niinku Hard Quest. Voitte käydä, se on toisenlainen indie-peli. Ei kannata, se on meidän tekemä. Joo. Aivan mahtava peli. Aivan loistava on kyllä todellakin kerrassaan. Mutta joo, siis Overcooked. Mä muistan, kun mä ihan ekan kerran, montako kertaa mä oon sanonut, että ai niin, Overcooked. Mä muistan, kun me pelattiin tätä peliä ekaa kertaa. Meillä oli silloinkin teknisiä ongelmia. Silloinkaan ei ohjaimet toiminut niin kuin ei äskenkään. Musta tuntuu, että ei ole ikinä ollut kertaa, milloin meillä ei olisi teknisiä ongelmia. Se on itse asiassa ihan täysin totta, koska siis minä olen niin kuin ehkä maailman paras ihminen hajottamaan kaiken, mikä vaan niin kuin teoreettisesti ja teoreettomasti. Kyllä, juuri se sana. Mikä nyt vaan voi hajota, niin minä saan sen hajalle. Ei niinku, ei ole asiaa ja mitä mä en saisi rikkiä. Me saatiin 247, mutta tää kaveri on sitä mieltä, että me tehtiin ihan paskasti asiat. Nyt se imee meidät aikaportaaliin ja tutoriaali on päättynyt. Tervetuloa Overcookerin pariin. Että jes, tervehdys ystäväiseni. On selvää, että te olitte aivan surkeita, että voineet kohdata tätä petoa, joten nyt on vuosi 1993. 2 vuotta sen jälkeen, kun Super Mario World julkaistiin. Se on julkaistu 1991. Kiitos tästä tärkeästä faktasta. No, mä en keksinyt muutakaan, mitä tapahtui vuonna 1993, mutta nyt päästään pelaamaan itse Overcookeria. Ja jos ette vielä hoksanneet, niin tässä pelissä tehdään ruokaa. Overcookerin paras asia on se, että me päästään joka kerta hieman erilaiseen keittiöön tekemään, että niinku hommat ei missään nimessä käy tylsäksi.
Ja Overcookedissahan tärkeintä on taktikointi. Mene sä sille puolelle, tai jää sä tälle puolelle. Mä pilkoin sulle sipulia ja sä pistät niitä pataan. Me tehdään sipulikeittoa. Ja tuota, jos olette ikinä kattoneet, mitä tänään syötäisiin ohjelmaan, niin mä voin sanoa, että lopettakaa sen kattominen. Teidän opitte tästä paljon parempia ruokavinkkejä. Mulla on aina yhtä maukas sipulikeitto. Voidaan tehdä kolmesta sipulista. Ja sitä anna mulle lisää sipuleita. Kolmen sipulin keitto. Kolmen sipulin keitto nimenomaan. Se voi olla vaikka jakson nimi. Koska siis tuota, mä oon aina tykännyt. Tai no ehkä te näette mikä tän jakson nimi on, ja mulla on muuten lautaset sulle. Sä sai, just keittolautaselle, hyvä. Ja mä vien ne muuten, ne toimitukset, okay. Tai tilaukset. Hyvä, että sä et oo ihan täysin unohtanut, miten tätä peliä pelataan. Melko lailla, mutta en ihan kokonaan. Mä oon niinku jonkun verran, ai niin, ja tässä on nyt tosiaan likaiset astiat pitää tiskata. Mä oon tosiaan siis kavereideni kanssa vähän sen pelannut Overcookeria sen jälkeen, kun me ollaan tehty siitä se läpipelu. Että, ja siis on sinänsä hyvä, että tää on blind läpipelu, niin missään nimessä yllätyksiä ei voisi tulla. Pitäisikö mun hoitaa muuten toi tiskaaminen, koska mulla on aika paljon aikaa. No itse asiassa on joo, ja sitten tuota jos sä vaan niinku... Onko sillä väliä tässä pelissä? No näin alussa ei todennäköisesti ole mitään väliä, hoidatko sä sen. Ja lautanen on muuten tuolla seuraava tuossa tiskialtaalla, niin voit sitten ottaa sen itelles. Ja siis tää on niinku, vaikka mä oon pelannut Overcookerin läpi, niin mä oon silti ihan hukassa, miten tässä pitäisi niinku tehdä mahdollisimman nopeasti. Onneksi se ei varmaan näin niinku ykköstasossa ole suurimpia ongelmia, että miten me saadaan tehtyä se mahdollisimman nopeasti se homma. Joo, ei. Sä voit käydä tiskaamassa tässä välin. Mä teen lisää sipulikeittoa tässä. Mut siis tosiaan niinku, jos te tykkäätte hektisistä videopeleistä, niin sanokaa mun sanonen, että Overcooker on parasta, mitä te voitte ikinä tehdä. Käy ottamassa tuo keitto pois, ettei se pala pohjaan. Ihan kohta. Koska siis Overcookerissahan niinku, kaikki ruuat, joita me tehdään, niin ne voi myös palaa pohjaan. Ihan niinku oikeassa elämässä kotitalouden tunneillakin itse asiassa. Kokemusta löytyy. Me poltettiin riisipuuro pohjaan kotitalouden tunnilla yläasteella. Mitenkäs teillä? En mä muista, poltettiinko me mitään, mutta... Lautaset on nyt taas tiskattu. Ja siis tässä kanssa oppii asian, jota kaikki... Miten sä nyt tiskasit yhtäkkiä tuolla? Mä olin viemässä raakaa sipulia tuonne. mä laitan nuo sipulit pataan, niin vie se sitten tulelle kiekumaan. Joo. Mä oon monitoimi-ihminen. Siis niinku, jos te tarvitsette Laren tai Laurin ja Apetsin kokkipalveluja, niin ette voi tilata niitä valitettavasti mistään. Me ei tarjota niitä, ainakaan maksutta. Mä en itse asiassa tiedä siis, kukahan näille niin? Kuka ihme näille maksaa palkkaa? Nuo kaksi kaveria, jotka on tuolla vai? No siis ne, joille me tehdään ruokaa tietenkin. Mitähän tässä Overcookedissa, mutta harrastetaankohan tässä jonkun sortin veronkiertoa? Täytyy sanoa, että en oo miettinyt. No siis... Mä vähän väitän, että tää keittiö ei nimittäin maksa veroja sen enempää. Paljonko tosta meidän 144 kultarahan palkasta menee? Niinpä, sinähän olet nyt sen taloustiedon kurssin käynyt lukiossa, niin sinun pitäisi tietää, miten paljon siitä menee veroiksi. Itse asiassa en tiedä... Ja olen tehnyt lahjaverolaskurinkin. Ai niin, olet siinä itsenä ohjelmointikurssilla, joten se on kyllä loistillista. Saatiinko 3 tähteä? No joo, kyllä saatiin 3 tähteä. Ja tosiaan, aina kun me päästään eteenpäin peliä ja saadaan tietyn verran tähtiä, niin me unlokataan näitä uusia kokkeja, joilla ei ole mitään ominaisuuksia. Tuo oli kyllä vähän tylsä kokki. Se on tylsä kokki, mutta me voidaan ottaa se. Mä en säikä, että miten tähän tasoon mennään, mutta... No niin, mä en vaan ollut tarpeeksi lähellä. Huonosti koodattu videopeli, minäkin tekisin paremmin. Mä otan tämän kokeen, koska tää... Okei, mä en ota sitä. Otan mä tän. Näyttää hienolta. Tää on just tämmönen niinku bossi. Ja nyt taas niinku... sä annas mulle muuta raaka-aineita, mä leikkaan tomaattikeittoa ekaksi. Ole hyvä. Ja siis tässä me päästään näkemään tän Overcookedin työturvallisuus. Ääniä sä... Mitä mä teen näistä? Mä teen ne. Sä teet keittoa. Niin teenkin. Mitenhän muuten tää pilkkominen? Mitä hommaa sulla on taas vaihteeksi? Mulla on tiskaaminen. Anna mulle sipuleita ainakin. Nää alkupään tasot on välillä suunniteltu vähän huonosti, mutta ottakaa kun me päästään eteenpäin. Mutta sä voit varmaan just tehdä, että joo hyvä, sä voit tehdä tuon. Ai niin, sä toimitat ne tilautteensa. Kulkijoita tuossa. Joo niin on, ne on tän tason se gimmikki. Overcookerissa on vähän semmoinen, että jokaisessa tasossa on oma gimmikki. Ja sitten muuten anna mulle vaihdossa aina noi likaset astiat. Mistä mä niitä saan? Sä saat ne tuolta, minne viedään tilaukset. Okei. Että samalla kun tuot, niin viet tuonne tiskialtaan sen vaihan perille asti. Ja siis tosiaan Overcookerissa parasta on musiikit. Te olette kuulleet niitä jo vähän tässä läpipelun aikana, tässä ensimmäisen 10 minuutin aikana, jota olemme kuvanneet. Aina, mutta jos haluatte 10 minuutin videota, niin sori, ette tuu saamaan. Nää videot tulee olemaan yli 10 minuuttia, koska mä tykkään tehdä pidempiä videoita. Ja kerta nyt, että tää kaikki hiivatin tekniikka on säädetty kuvausvalmiiksi, niin mehän ei niinku tyydytä 10 minuuttia, halusitte tai ette.
ja sitten taas lisää sipulikeita. Toivottavasti mä tiskaan tuosta tuon lautasen, sä voit käydä vaikka toimittamassa tuon tilauksen seuraavaksi. Koska mä jään pilkkomaan seuraavaksi. Joo, tuo vaan. Siis niinku, tää on tässä niinku loistava keittiö. Nää ei voi investoida yli kahteen lautaseen. Ja siis mä en niinku... Mene pois. Okei. Mene. Sä valmistat raakaa sipulia sinne. Ja siis muuten... No kun mä en tarvinnut sipulia. Ah, okei. Okay. Ja siis teikö, se mitä mä oon aina miettinyt, niin jos nää just poltti ruokaa pohjaan, tai siis niinku poltti ruokaa pohjaan eikä onnistunut niinku olemaan tyytyväisiä tai saamaan sitä petua tyytyväiseksi, niin kuka idiotti nää palkkais kokeiksi omiin keittiöihinsä? Luulisin, no, että sana kiirii. Ehkä se, että me ei saatu ruokittua spagettimonsteria, ei meinaa meidän kokkauskilleistä niin paljon mitään. No, en minä nyt toki tiedä. Itsehän en ainakaan palkkaisi semmoista. Jää se pilkkumaan, mä voin ottaa tuon tilauksen tällä kertaa ja tuon lautasen painon sitten. Okei. Okay. Joo. Ja tosiaan, overcookeriin, mä oon sanonut varmaan... Miten sä juokset? Sä käytät ympyrää, me pelataan siis leikkoa, okay. Sä pystyt tekemään tuota dashia. Oli just sanomassa, että se on tää overcookeriin parhaita asioita. Ja sitten tuota, lisää sipuleita seuraavaksi. Siis ainoa, joihin tuo dashi ei tietysti vaikuta, on nuo ulkopuoliset kaverit. Ne on ainoita, joihin se pitäisi varmaan vaikuttaa, koska me tönitään täällä kyllä toisiamme tehokkaasti. Anna mulle sipuleita lisää, mä jään pilkkomaan niitä. Ja tuolla on pesty lautanen, ei tarvitse heti tuoda sitä seuraavaa lautasta. Ja sitten niin kuin mä oon aina tykännyt... Tai sulla on yhden sipulin keitto tulossa. Joo, yhden sipulin keitto kyllä. Ja siis tääkin on niinku... Täytyy sanoa, että näillä on aika... Älä nyt sit tää, kun... Ei, siellä on seuraavana kato tomaattikeitto. Siellä on noita sipuleita, joo. Mä oon kato nopeampi. Mene pois. Menenhän minä. Lautanen vaihdossa ja kerkäkö tiskaa mitenkään? Totta kai, hän hyvä kerke. Apetsi on kyllä tällainen keittiöihminen meillä aina. Ja siis tää on... No lähe Queksen tunneellakin aina tehtäväksi vaan tiskata. Ai sullakin. Mä olin ainoa, joka sitä ikinä teki. Aha, sulla katkes ohjain yhteys. Ohjain katkes. Ohjain katkes selvästi. Luikautuppa sitä aata jossain kohin, sen pitäis. Pahoittelut, pieni tekninen ongelma. No niin, näin nyt jatkuu. Näitä on aina. Ei ole videota, jossa meillä ei tulisi jotain. Miks mä oon nyt tässä sun meillä vaihtuu osalta aivan sama. Ihan sama, tehdään okay. Tää näin päin. Joo. Overcooker, no niin. Toimikataan näin. Niin on. Overcookerhan on kans semmonen tosi niinku mukautuva peli, että tässä täytyy pystyä reagoimaan nopeasti. Teknisiin ongelmiin. Niin, muun muassa teknisiin ongelmiin. Tomaatteista aika äkäseen. Hyvä. Saat tomaatti. Hyvä, minä pautan tomaatteja. Sitten heti kun oot saanut ne tomaatit toimitettua, niin tuota, itse mä pautan tuon lautasen mukaan, niin ei tarvitse hätäillä. Koska tässähän on kans sitten semmonen asia, että... Mä selitän tätä katsojille, jotka ei välttämättä tiedä, miten tää toimii. Niin tuota, jos me ei saada noita tilauksia ajoissa toimitettua, niin meiltä otetaan kultarahoja pois, koska nää on aika tiukkoja ja tarkkoja nää asiakkaat. Ah, okei. Okay. Mutta ei me olla kyllä nähtävästi vielä menetetty yhtään, eikä tulta varmaan menettämäänkään, koska 3 sekuntia aikaa. Mä sanoisin, että kakkostasokin meni hämmentävän hyvin pari teknistä ongelmaa lukuun ottamatta. Okei. Okay. Joo. Siis nää on kans loistavia. Pieniä ongelmia. Joo, ei mitään. Tämä on mutta ihan satavarmasti se sama USB-kaapeli, joka meillä oli viimeksi. Tämä on aivan varmasti se sama piu. Ja siis tätä mä kanssa rakastan, tämä auton ohjaaminen. Tätä voi tietysti ohjaa kummatkin. Tämä on aivan mahtavaa. On. Ja siis tämä ei toimi niin kuin ei ikinä. Tässä täytyy vaan rämpyttää nopeasti. Hei, nyt mä päästään laivaan, eli merisairaille. Kumpika mä nyt oon? Sä oot tuo punainen. Ei ehkä olekaan ok. Tomaattia ekaksi. Sä rupeat kiltumaan tällä kertaa. Sulla on, mulla on lautaset. Eikö mullakin olla? Niin on kesää. Tää pöytä taitaa liikkua, eikö vaan aukki? Mä väittäisin, että se on tän tason gimmikki. Ja koska me voidaan tällä tavalla vähän Joo. Okay. Joo, mä otan. Siis, mä toimin aina paremmin sillä puolella, jossa ei pidä pilkkoa mitään, koska mä en niinku osaa sipulikeittoa. Sä annat sen mulle. Ja nyt vaikka nytkö tää niinkö? Joo, tää okay. Toimii tällä tavalla. Mä oon pelannut... No, nyt mä pistin ne niihin samoihin kattiin. Ei se haittaa mitään, ne voi kääntää. Anna mulle vielä yksi sipuli. Meillä on vain 2 sipulin keittoa tällä hetkellä. Sillä sipuli. Sä voit muuten tuoda ne myös tuonne, suoraan tuonne leikkuulaudalle, jos haluat. Niin ja voi. Sitten niitä pystyy aina 2 ihmistä pilkkomaan yhtä aikaa, niin se on nopeampaa. En halua tomaatti. Et halua tomaatti. Tomaatti ei ole hyvä. Ai eikö ole tomaatti hyvä? Sä voit palauttaa tuon tilauksen. Se on siinä valmiina heti. Joo. Sieniä. Oletko syönyt sienikeittoa koskaan? Olen syönyt sienikeittoa. Oletko syönyt sienikeittoa? Olen tehnyt sienikeittoa kerran. Onko se hyvää? Se oli aivan hyvää. Okei, äkkiä tuo tilaus. Ota se pois liedeltä. Tai sitten vaan noin. Se oli lähellä. Huhhuh. Todellakin. Mitä hetki se? No, sä pistit sen se meni nyt sitten roskiin. Ja siis tää on kanssa, tuo roskakori on niinku jokaisen paras ystävä, paitsi silloin kun sinne pistää asioita, että sinne ei pidä mennä.
Että siis joo, tää on. Ja siis tää on, mä oon pelannut tätä mappia niin monesti, että multa alkaa tässä onnistua nuo paikkojen vaihdot tosi äkkiä. Ja sit siis se on kans overcookedissa, että mitä pidempään tätä pelaa, niin sen nopeammin oppii tuota... Mihin sä veit sen kattila? Mä tuon sen tänne, älä hätäile. Ah, okei. Okay. Anna mulle lautanen. Kiitos. Ole hyvä. Ja siis tosiaan, jos te katsotte jo vettutilaus samalla... Sieniä! Sieni keitto. Se on kyllä niinku, joo, mä olin puhumassa siitä. Ja siis, joo, jos olette uusia mun kanavalla, niinku todennäköisesti oottekin, niin varautakaa siihen, että mulla on taito puhua, tai ainakin yrittää puhua neljästä asiasta yhtä aikaa. Ei sillä, että se harvemmin onnistuu. Mutta niin, että jos katsotte joidenkin vähän vähemmän ammattimaista Overcookerin läpipeluuta, niin te tuutte huomaamaan, että ne ei ole ihan näin taitavia. Että Overcooker on ihan oikeasti vaan puhdas taitolaji. Tässä täytyy tietää... Sieniä! Tässä täytyy vaan tietää, milloin vaihdetaan paikkaa sitä sieniä seurauksessa, että keitto on tommosenaan valmis. Älä tuu tänne, sä menet toiselle puolelle. Ollaan pelattu tää kerran finaalipossiin asti, kyllä vain. Oispa sitä vähän vähemmän aika. Joo. Mutta se mä oon pelannut muiden kaverin kanssa Overcookedin, ei me kyllä ikinä olla tätä läpi asti menty, mutta ollaan me niinku pelattu. Ja siis tää on kätevää, nyt kun me ollaan merellä, niin merirosvut nähtävästi tiskaavat itsestään. Koska niillä on opetettu, että heille ei tiskata valmiiksi. Heitetään mereen. Niin nimenomaan. Ota kattila takaisin. Ai jaa, no se olikin nopeampi, ok, lol. Sä voit saat lautasin. Joo. Mihin mä nyt meen? Sinne. Tänne. Sinne, menet. Okay. Siinä on valmis lautanen. Sipuli. Otetaan sipuleita. Tuo on valmis tuo tilaus, voit viedä sinne. Siis, että aina kun puhuu tilauksista, niin tulee semmonen hirveän kokkimainen fiilis. Mä voin ottaa. Mä nyt monta ylimääräisenä ja tomaatteja sen jälkeen. Siinä on muutama tomaatti kyllä. Voisi olla kiireellä, siinä on kaikki kolme tomaattia, okei. Okay. Ja vois muuten tähtää semmoseen 5 tasoa per... se kattila on muuten siellä. Jos annat sen vaihdon, niin otan vaikka nuo sienet tuosta. Roskiin, ei mene roskiin. Pistää siihen, missä on se sieni. Aha, nyt vaihtuu osattaa. Minne mä menen? Sinne sinä menet. Okei. Tää on hyvin hektinen. Sain niin niitä tomaatteja apua. Montakaan kertaa mä oon sanonut, että tää on hyvin hektinen taso, mutta se on totta. Nää on hyvin hektinen. Tää on se tomaatteja kaksi. Tykkäät sanoa sieni. Monta asiaa. Niin monta kertaa saman asian. Niin, niin tykkään, se on totta. Ja sitten mä tykkään sanoa samaa asiaa monta kertaa. Niin. Niin. Mä otan tuon. Ei kerätä enää enempää, mutta me saatiin semmonen 250, mä väittäisin, että sillä saa, jos ei oo muuten valmis se sienikeitto vielä. Se on myös parasta, kun ottaa noita niinku puolivalmiit keitot liedeltä. Kyllä sitä pitäisi tulla 3 tähtiä. Joo, ihan kevyesti tuli. Me oltiin sen verran hyviä, eikä feilattu yhtään tilausta. Nyt mun ohjain kusi vissiin. Eikö mun pitää painella nappi? Ai pitääkö? Valittiko sä sen tason? Oo, mitä? Turri. Oletko sinä turreja vastaan? En ole turreja vastaan. Turrit on kivoja. Niin minäkin. Eikö hetkinen? Hei nyt. Turri tänne. Miksi meillä vaihtui puolet? Nehän vaihtui jo aikaisemmin. Ah, okei. Okay. Eipä sitten mitään. Mä otan tämän silmälasin pääsen, koska tiesikö, että mulla olisi pitänyt tulla silmälasit joskus. Mä varmaan sen sanonut sulle. Mulla on ollut myös kakkosluokkalaisena silmälasit. Ja nyt me päästään tekemään hampurilaisia heti kun tuo vaan. Siis ihan oikeesti, nyt susta tuli ykköspala ja mua hämmentää tosi paljon. Tää on tosi tarkka taso. Muistatko sä miten hampurilaisia tehdään? Se pitää pilkkoa aikaksi. Aha. Missä pilkotaan? Täällä siellä pilkotaan ja mä en pysty restarttamaan. Okay. Okei, sit sä viet sen pannulle. Onks tää outo, että mä oon kettu ja sit mä teen jotain ihan vihveä? Eikö niin ketut on lihan selviä? Aivan joo. En ota kantaa asiaa. Seuraava tulee salaatti. Ja nyt vaan tosiaan toivotaan mahdollisimman paljon niitä helppoja hampurilaisia. Siis meillä oli tähän tasoon silloin aikana joku tosi hyvä strategia. Oliko? Oli, mä oon unohtanut sen. Jos et vielä oo sattunut huomaamaan. Jos sä pysyt siellä puolella. Mä tuon sulle noita pihvejä mahdollisimman paljon. Oliko se niinku silleen, että pihvejä oli aina tosi hyvä olla paistumassa monta? Joo, niin se menee tosi paljon aikaa. Niin menee. Ja mitä enemmän niitä saa kerralla, niin sen parempi. Se on valmis. Joo. Mä voin hoitaa tiskit. Ai sun pitää tiskata. Joo, nähtävästi. Samalla kun mä annan sulle raaka-aineita, ei mitään. Me tarvitaan yksi salaatti ja yksi kappale tomaattia, no otetaan pihvi. Koska miksipä ei. Mikä takia näin muuten tunne hampurilaisia sieniin, sieniä hampurilaisiin. Jätä se vaan siihen tosiaan, niin mä saan sen. Joo. Okay. Sä tarvit leipiä seuraavaksi, oho. Ja tomaattia ja salaattia ja kaikkea. Hitsi, mä oon ihan hukassa tässä pelissä taas, no ei se haittaa. Eikö tää pitää pilkkoa? Niin pitääkin. Siis Overcookerihan pystyy pelaamaan peräti 4. En mä tiedä, tuleeko sulle niinku 4 kertaa enemmän tilauksia vai mikä homma. Onks ne samankokoisia keittiöitä? Mä toivon, että ne on. Tai toisaalta mä toivon, että ei ole, koska se olisi aika paljon helpompaa. Toisaalta mietit tänne 4 tyyppiä. Mm-hmm. Siinä saa olla jo aika tarkat työjaot, että niinku mikä onnistuu. En mä tarvi salaattia. No sä tarvit seuraavaa salaattia. Vie salaattista pois. Okei, ole hyvä, vaan vie salaattista pois. Joo, niin minä vien.
Sitten mä teen sulle pari pihviä. Joo. Siinä on pihvi, pitää paistus. Okei, no leikkaappa sä yksi ylimääräinen, pistä paistumaan. Näköjään. Tää taukas meillä vaan taas vaihtuu puolet niinku satunnaisesti. Mut se on kyllä sanottava, että tää menee paremmin kuin mä oisin olettanut. Okei. Siis niinku, eihän me olla vielä feilattu yhtään mitään, eikä ole käynyt lähelläkään. Mutta joo. Mitä pitää tehdä? Joo. Hampurilaisia. Oikeesti. Aa. Ei vielä hoksannutkaan sitä. Overcooked se palaa se. Niin, eikä palaa yhtään mihinkään. Mä en tiedä, me kyllä tomaattia nyt tarvitaan mihinkään. Tarvitaan me yhteen hampurilaisen tomaatti. Ota vaan tomaatti, mutta me voidaan tehdä tuo viherhampurilainen seuraavaksi. Viherhampurilainen? No mikä se on? Eikö se ole viherhampurilainen? No nyt mä pistin sen ilman salaattia tuosta. Vai pihviä? Olikohan siinä pihviä? En tiedä, pistä lautaselle vai rupea kasaamaan. Eikö nyt ei pitänyt laittaa tomaattia no, tuonne? Pistä se vaan se pihvi sinne, sä saat sen seuraava hampurilainen. Tuo pihvejä. Tuo on pihvejä. Ja sitten tää on kans niinku hygienistä. Mä vaan heittelen näitä pihvejä lattialle niinku mikäkin. Lisää pihvejä. No, otan lisää pihvejä. Lisää pihvejä. Apua. Tämä on pelottavaa. Tämä peli oli pelottavampi kuin minä muistin. Minua pelottaa. Sämpylöitä. Anna minä tuon sinulle kaiken tarvittavan. Sämpylöitä. Otetaan hirveäksi huutisteluksi, mutta eikä se haittaa mitään. Miksi mä tein sulle tomaatin? Sä et tarvi tomaattia, sä tarvit sitä pihvejä. Siis tässä saat pelissä, lautasia. Kiitos. Tässä pelissä pitäisi olla niinku pelkästään pihvin pilkkoja ihan oikeasti. Ota tuosta. Tää on niin paljon nopeasti. Salaatti. Joo, mä tein sulle salaatin. Paitsi toisaalta melkein jokaisen hampurilaisen tarvii salaatin, niin se ei haittaa, että niitä on valmiina. Miks mulla meni joku tunti laittaa toi salaatti? Mä en tiedä yhtään. Seuraavankin tulee salaatti. Tuu hakee multa noita lautasia, mä tuon sulle pihvin samalla. Ei ku mikä tuo leipä. No voin mä tuoda sulle sen pihvinkin, mutta ehkä sä tarvitset sen salaatin mieluummin. Siis apua, tätä peliä pitää. Siis olis oikeesti joskus hauska kokeilla Overcookedia neljästään. Mä en nimittäin jos tainnut ikinä pelata pihvi paistumaan. Tehdään tuo hampurilainen valmiiksi, me taidetaan juttensa kerätä. Mene sinne! Lautanen. Se okei, okay, ei kerätä. Okei. Okay. Ei se haittaa. Mä luulisin, että me saadaan tästä kyllä täydettä, että jos siihen nyt ei jotain 300 tähteä vaadittu. Mä toivoisin, että ei vaadittu. Joo, kyllä me saatiin. Ja nyt kyllä varmaan ikinä saatu neljästä peräkkäin. Ai niin, nyt sun pitää taas lämpyttää noita, joo. Hei, me saatiin rullaattori, kun se menee nopeasti. Turri. Tämä pelintekijä tykkäs turreista selvästi. Mikäs mä olisin tällä kertaa? Mikä? Noi, tämä on Turri 2. Turri 2.png. Ja tämä keittiö on ihan kamala. Tässä pitää osata pyöriä. Eli sä pysyt siellä puolella. Okei. Okay. Sä viet tilauksia. Joo, sä pysy samaan pysyssä siellä puolella vaan. Okei. Okay. Mä tuon sulle tilauksia. Pitääks mun tehdä jotain? Ota lautanen jo valmiiksi. Ja tee siitä. Tässä on lautasia. Joo. Mä en siis yhtään tiedä, oisko tähänkin joku optimaalisempi strategia. Sitten pistän nuo seuraavaksi liedelle. Tämä on kans niinku, mä en tiedä kuka mestari nää keittiöt suunnittelee, mutta se kyllä ansaitsis joku hiivatin kunniamitalin se kaveri. On nimittäin aika taidukas ukkeli, jos ei muuta. Siis sä voit vaan jättää ne siihen. Niin mä kyllä voinkin, totta. Mä voin hakea ne sieltä. Joo. Lähes saa vaan hakea lisää tavaraa. Se on aina, että se pitää tiskatakin vielä, se on muuten sit kans sun homma. God. Valitettavasti. Joo, me tarvitaan toinen sipulikeitto, niin ei haittaa mitään, pistä vaan sinne yksi sipuli, niin sitten sen jälkeen tuohon toiseen pataan lisää. Ja siis se on kans hyvä, kun tässä on kaksi tapaa estää tuota keittoa palaamasta pohjaan. Sinne voidaan joko pistää lisää tavaraa, tai sitten sä voit ottaa liedeltä sen. Älä tuu säätämään mun puolen. Mä että sä oisit, no kun sä oisit palannut muuten pohjaan. En ois polttanut sitä. Okay. Nyt sä saat tiskata. Mä oon pro-kotti, nyt se kyllä palaa. Ei se palaa yhtään mihinkään, kun mä otan asiat huomioon. Kyllä tästä, kyllä Overcookedissa on apua siitä, että joku on pelannut sitä peliä, hei kun niin me molemmat ollaan lol. Ei se haittaa nyt mitään. Vaikkei siltä näyttäiskään. Joo. Kyllä siis niinku, se mistä tunnistaa mun mielestä hyvän Overcooked-pelaajan, niin se osaa käyttää tätä dashia koko ajan. Koska jos ei osaa dashata, niin ei pärjää tässä pelissä. Mut siis tää on niinku, oikeesti pelatkaa ihmiset indie-pelejä, ne on ihania ja ne on niinku meidän pelien tulevaisuus. AAA-pelit on aina samanlaisia, koska kaikki pitää samanlaista peliä. Mutta joku Overcooked, tämmönen mukava värikäs ja toiminnallinen ja sekava peli. Mm. Ja just sen takia ihmiset rakastaa tätä. Tää on kans hyvä, jos me yritetään määrittää jotkut niinku tarkat osat meille, niin sitten ne vaihtuu kummisti koko ajan. Joo. Mut se on toisaalta ihan hyvä. Eiköhän se tää juttu tässä. Niin on, ei tässä niinku ei pysty menemään suunnitelmien mukaan.
Mutta se missä mä oon tässä jaksossa onnistunut, mä ainakin koko ajan onnistunut pitämään silmällä, mitä tilauksia tulee seuraavaksi. Mä en. No sun ei onneksi tarvinnut, sä voit viedä ton tilauksen. Mä oon valtaosa tehnyt näistä tilauksista, mutta ei se mitään haittaa. Tässä kanssa on niinku hyvin hajotettua pleikka-ohjelmaa. Mä oon vaan juossut tätä niinku tähän väliin. Mutta tässä kun opettelee semmosen tietyn kaavan, miten aina toimii, niin se yleensä menee hyvin. Ja mä sanoin, että se on kätevämpää, että mä luikautan ne suoraan tuonne pataan. Joo, on se nyt, kun mulla ei ole niin paljon aikaa. Joo, niin se on totta. Se on siinä alussa helpompaa, kun sä pystyt itse tuomaan ne, mutta joo, totta. Mun ei tarvitse niinkö rankota tuota tiskauspaikalla. Niin joo, siis se on kyllä, siis tuo tiskaaminen on ihan kauhea. Se aina sekoittaa kaiken. Niin. Mutta okei, kyllä mä huomaan, että meille menee paremmin kuin mitä meille menisi, jos me oltais ikinä pelattu. Okei. Että eihän me olla feilattu tyyliin koko jaksoaikana yhtään tilausta. Mitä mä teen, mun ei pitänyt ottaa tomaattia, ei varsinkaan huomioon, menee näin puuta. Sipuleita! Sipuleita, joo, mä otin 2 tomaattia. Ei kai haittaa. Leikkaappa sä, kääntikö tää taas ympäri. Tää on just tätä perus overcookeria. Oh. Okei, mä menen ottamaan lisää sipuleita, koska meillä tulee kiire muuten tuon toisen tilauksen kanssa. 30 minuuttia vielä, niin niitä kerkeää hävitä, jos me ei saada näitä palautettua. Ja tää kans niinku opettaa sen, että keittiössä on aina kiire, kuten köksän tunnilla konsanaan. Siellä olis köksän tunnilla oli kyllä ikinä ei saanut tehdä mitään rauhassa, kun aina olisi pitänyt olla tekemään seuraavaa juttua. Joo, siis kun musta tuntuu, että se oli sellainen niinkö... Se oli hirveästi aikaa niinkö välillä, ja sit välillä oli hirveä kiire. Ja kun siis niin oli, se on just niinku jossain... Siellä ei ollut sellaista välimallia. Ei. Se on just niinku rippileireillä, ihan samantasosta meininkiä. Jonkin. Joko sulla on tauko tai sulla on hirveä kiire. Tai no nyt meni kyllä tyhjä lauta. No onneksi siitä ei pidä pisteitä. Kyllä tyhjän lauta sen halusimmekin, jeppika jei. Ja siitäkin tuli 3 tähteä, loistavaa. Me saatiin kaikista ekasta 15 3 tähteä, sä saat painaa X:ää tässä välissä. Tulisikohan tyhjät lautaset muuten puhtaina takaisin sieltä? Mä toivon, että ne tulis. Toki pelintekijät on varmaan niin ilkeitä, että ei, mutta hei tuota, me ollaan menty 5 tasoa itse asiassa tässä välissä jo eteenpäin. Niin mä sanoisin, että se olisi oikein hyvä mitta tälle jaksolle, koska 27 minuuttia tullut kuvattua. Tässä välissä Lara ja Abetsi kiittävät siitä, että katsoitte meidän ensimmäisen Ruokaa 2:lle kokkishow-jakson. Jos piditte, niin jakakaa tää MTV3, eikä ikinä jakako tätä kenellekään. Tykätkää videosta, kommentoikaa jos on kommentoitavaa, kysykää jos on kysyttävää ja näin päin pois. Me näemme tulevaisuudessa niin kauan, kunnes tää auto ei tee haaksirikkoa ja sinne saakka se olisi meidän puolesta vaan, että morjens! Hei hei.